teatteriin, näet sadun Pikku Toukka Paksulaisesta. Eräänä päivänä lehdellä oli ihana kiiltävä muna. Pienen pieni kiiltävä muna. Kului monta päivää ja yötä. Ja eräänä päivänä munasta kuoriutui pikkuinen Toukka. Oi, minulla on hirveä nälkä. Olen tosi nälkäinen. Mitähän minä söisin? Mitä minä syön maanantaina? Mitä hän syö maanantaina? Pikku Toukka päätti syödä maanantaina yhden punaisen omenan. Oi, miten herkullista. Mutta Toukka ei vielä tullut kylläiseksi. Tuli seuraava päivä. Mikä päivä tulee maanantain jälkeen? Tiistaina Pikku Toukka päätti syödä Luumuja. 2 luumua. Oi, miten herkullisia luumuja. Nämä on tosi hyviä. Oi, että. Mutta taas tuli uusi päivä. Mikäs päivä tänään on? Keskiviikko. Tänään on keskiviikko ja Pikku Toukka päätti syödä